sijoituksista. Hänellä on kuitenkin ura vahvassa nousujohteessa. Sitten vielä pitää ehkä erikseen mainita Risto Kautto, Kauhaharjun Rasti-Kotkat. Risto on ollut male ehtinyt kertyä. Edellinen niinkin tuore kuin 2 vuoden takaa. Ei saatana! Puoli tuntia sitten ja kunkin kilpailijan reitistä on sellainen. Ei hitto, toi ei kyllä viimeinen kerta kun mä otan mitään. Ai saatana, mikä olo.